Tervehdys rakkaat lapsukaiset! Tänään olisi taas luvassa semmonen vammainen valitusvideo, eli VVV. Mä saan niinku vieläkin tosi paljon kommentteja siitä, että missä Alisa on, niin mä nyt selitän teille tän koko jutun. Eli asian laitahan on se, että mä ja Alisa erottiin jo tosi pitkä aika sitten. Et siitä on joku 2-3 vuotta, se oli about silloin kun mä muutin omilleen. Ja niinku käytännössä viimeinen asia, mitä Alisa mulle sanoi, on se, että se toivoo, että mä en tee niinku aiheesta mitään videota, en tee asiasta niinku somepostauksia, enkä niinku käytännössä puhu asiasta missään mun somessa. Ja jos niinku totta puhutaan, niin en mä silleen niinku haluais estää koko aiheesta mitään videota, koska mä aika silleen vahvasti koen, että asia ei vaan kuulu random VT:lle internetissä, eikä niinku tommosia videoita muutenkaan hauska tehdä. Mun mielestä se ei vaan niinku sovi mun kanavalle. Se vaan ei oo video, mitä mä haluun silleen tehdä. Et jos mulle ei ois sanottu näin, niin joo, todennäköisesti mä olisin maininnut asiasta jossain, varmaan niinku Snapchatissa tai jotain. Jos multa kerta pyydetään näin, niin en mä oo tekemässä niinku mitään expose-videoa YouTubeen. Et kyllä mä toivon, että jos joku ei ole puhumassa mulle enää ikinä, niin se ainakin muistelis mua hyvällä. Mut sit tietenkin, ihmiset on tosi uteliaita ihmisiä, ja ihmisiä niinku kiinnostaa tämmöset jutut, niin siitä kovasti multa kysellään. Eikä se siis tarkoita pelkästään sitä, että mulle tulisi kommentteja aiheesta, koska kommenteille ei ole mitään väliä. Ne on tosi helppo ignoraa, sä voit olla vaan lukematta niitä. Mutta kun se homma menee niin, että mulle täysin tuntemattomat ihmiset tulee kadulla kyseleen, että hei, missä on Alisa? Ja sit mä kyllä oon yleensä niille sanonut, että joo, me erottiin jo tosi pitkä aika sitten, mut sit ne niinku vaatii saada tietää syitä, että miksi me erottiin. Ja vieläkin me sovittiin, että mä en puhu asiasta. Et ei se ole ihan hirveän kivaa, että niinku miettikää, kun te olisitte just eronnut. Ja sit random ihmiset kadulla tulee kysyyn, että hei, mitäs sun eksä? Ja niinku en mä oo missään selibaatissa elänyt viimeistä 2 vuotta, mutta mä vaan päätin tän takia, että en mä lähde niinku postaamaan naisia mihinkään, kun mä en halua olla vastuussa selittämään 10 000 VT:lle, että mitä tapahtuu. Et kyllä me niinku 2 aikuisena ihmisenä pystytään hoitamaan se asia keskenämme. Ja silleen näin jälkiviisaana katsottuna oli silleen ihan hyvä, että asiat päättyi milloin ne päättyi, koska kun katsoo mihin suuntaan meidän elämät meni, niin me oltais kyllä varmaan erottu ennemmin tai myöhemmin, että ei meistä kumpikaan ole enää sama ihminen, mitä me oltiin silloin, kun me tavattiin 16-vuotiaana. Et täytyy kyllä sanoa, että tosta koko keissistä on tullut aikamoiset sympatiat muille niinku tubettajapariskunnille, jotka on sit eronnut ja joutunut selvittelemään noita asioita. Et päällimmäisenä tulee mieleen Deata ja Rosa, koska niiden ero oli niin dramaattinen, että Deata rupesi homoksi. Tai no, ei se oikeesti tainnut ruveta homoksen takia, se taisi aina olla ihan pikkusen semmonen, mutta mun mielestä olisi parempi, jos virallisessa Deata Loressa lukisi, että Roosa oli niin järkyttävä nainen, että se teki Deatasta homon. Mutta joo, nykyään me ollaan ihan hyvissä väleissä Alisan kanssa, että me ei tosiaan silloin puhuttu jonkin vuoteen, mutta nyt tässä lähiaikoina ollaan nähty silleen muutaman kertaan kavereiden mökillä ja meihemeillä, että ties vaikka missä muualla, ja se on vieläkin tuolla mun Discord-serverissä puhumassa melkein joka päivä, että se sillä tuntuisi menevän ihan hyvin, jos olette siitä huolissanne, että vaikuttaisi olevan elossa, se näyttäisi hengittävän ja pystyy vielä muodostamaan lauseita, eli ei ole todennäköisesti aivokuollut. Tai koomassa. Mutta mä en pysty selittämään tätä asiaa yhtään pidemmin, vaikka mä katseluaikaa saadakseni tosi kovasti yritinkin, niin tästä eteenpäin Jusun kanavat on jäätävät nakkibileet. Tai no, tää on kyllä aina ollut. Meinaan 98% teistä on miehiä. Mut se taisi olla Eminem, joka sanoi silleen tosi älykkäästi, että bitches they come, they go, ja silleen, että ei meitsillä mitään muuta, että moro.